Moi. Moi. Okei. Elikkä Vildem ja Vildem pelaa tänään B-teamia. Miksi mä sanon aina jotenkin joudusti? B-teamia. Vedetään stream. Kyllä vedetään, joo. Sulla on hauska hattu. Onko mulla hattu? Mä en halunnut nähdä. Tommonen oi. Sininen oli jo. Niin onkin, mulla on näitä hattuja vähemmitisesti. Aina kun mä näen jonkun, vielä. Jolla on hattu, niin mä käyn tappaa sen. mä oon tänne rakentanut hyvin ruman matalan majan. Tää on tässä vieressä. Tässä on toi noita paska. Mä joo, mulla on ongelma. Ne vissiin spawnaa tähän juttuun, joten mun pitää varmaan muuttaa. Muutat sinne minun ja Jepsin lähelle vaan. Mä itseasiassa löysin teidän kämpän justiin tossa joku päivä hei, sitten. Hei, mä oon jumissa nyt. Pidä hauskaa. Mä menen tänne ei, turvaan. Ei, mä kuolen. Elikkä siis, Janski, Vildy, en tiedä vielä tuleeko muita, ehkä pelataan täällä meidän privaservulla B-teamia 3 eteenpäin twitch.tv/delivien. Tulkaa seuraamaan. Janskilla on pieni ongelma. Pitääkö mun tulla auttamaan sua? Ei pidä. Mä tuun tappaan ne tässä sopivasti videon lopuksi. Hyvä, hyvä. Toinen, mihin se toinen meni? Sat tuolla. Ninja. Haha. Noin. Ai, yes. Ai, ai. Mitä sä nyt teit? En mitään. Mistä toi ääni johtui? Creeperin löysi. Okei. Okay. Mä oon tehnyt jo aseita täällä. Wow. Mä tykkään näistä punaista puista, ne on kivoja. Joskus voitaisiin oikeasti koittaa sellaista, mä mietin sellaista, että tehdään, hommataan joku mappia, kun täällähän näitä aseita oikeasti kaikkea sinkoja ja niin edelleen, niin ollaan MC:ssä sotaa, se on vähän niin kuin Ace of Spades, mutta... Totta kai. Itimissä. Se on aivan hemmetin siistin aseet. Eiköhän me voida niin tehdä. Yeah. Mutta joka tapauksessa, tuus nyt tänne talolle, niin sanot joo, moi heti. Moi. Mä kuulen kohta taas. Voi voi. Vildy, matala maja. Okei, okay, mä tuun sopeista. Sinne. Noin, hyvä. En mä pääse ovesta sisään. En mäkään. Menit sitten kuoppaa. Sulla on paska ovi. Hyvä ovi on. Ypy. Okei, okay, eli 3:lta twitch.tv/delivien. Yep. Ja moi moi. Moikka moi.